Seitsemännen luokan oppikirjan 15. luku. Siirtolaisuus Suomesta. Väliotsikko. Ulkomaat houkuttavat. Teollisuustyöpaikat ja niiden palkat, jokaiselle saatavilla oleva viljelysmaa ja huhut Kaliforniassa ja muualla tehdyistä kultalöydöistä saivat aikaan voimakkaan muuttoliikkeen Euroopasta Yhdysvaltoihin. Euroopasta lähti 1820-luvulta 1930-luvulle yli 50 miljoonaa siirtolaista, joista pääosa Yhdysvaltoihin. Muita suosittuja kohteita olivat Kanada, Argentiina ja Brasilia sekä Australia. Yhdysvallat otti aluksi siirtolaiset avosylin vastaan, mutta ryhtyi myöhemmin valikoimaan tulijoita. Alkuvaiheessa etusija annettiin englanninkielisistä maista tuleville, sitten Keski- ja Pohjois-Euroopalle. Myöhemmin myös Etelä- ja Itä-Euroopasta tulevat siirtolaiset pääsivät helpommin maahan. Suomalaisia lähti siirtolaisiksi etenkin 1860-luvulta lähtien kasvavan väestön ja katovuosien vuoksi. Eniten lähtiöitä oli Pohjanmaalta ja Pohjois-Suomesta. Pohjois-Suomesta väestön sai liikkeelle huonot olot. Pohjanmaalla taas suhteessa vauraammat perheet pystyivät lähettämään ylimääräisiä jäseniään siirtolaisiksi. Lapissa oli yleistä muuttaa Norjaan. Jäämeren rannikko tarjosi töitä etenkin kalastuksessa, mutta myös kaivosalalla. Norjaan syntyikin huomattava suomenkielinen vähemmistö, kveenit. Kuitenkin monet Norjaan muuttaneista pyrkivät ainoastaan tienaamaan matkarahoja siirtyäkseen varsinaiseen tavoitteeseensa Yhdysvaltoihin. Myös Venäjä veti puoleensa. Pohjois-Suomesta muutettiin Kuolan niemimaalle, jonne syntyi pienehkö suomenkielinen vähemmistö. Pääosa Venäjälle muuttaneista suomalaisista kuitenkin suunnisti Pietarin alueelle, jonka maaseutu oli jo valmiiksi suomensukuisten inkeriläisten asuttama. Pietarin kaupunki tarjosi runsaasti työpaikkoja ja suurkaupungin tunnelmaa lähellä vanhaa kotimaata. Pietari olikin 1800-luvulla jonkin aikaa maailman suurin suomenkielinen kaupunki, koska Helsingin väestössä ruotsinkielisten osuus oli suuri. Väliotsikko. Siirtolaisuus Amerikkaan. Tärkein muuttosuunta oli kuitenkin Pohjois-Amerikka. Sinne suuntasi noin 370 000 Suomesta lähteneestä siirtolaisesta. Matka kulki Suomesta Norjaan, Saksaan tai Englantiin ja sieltä laivalla Yhdysvaltoihin. Yhdysvalloissa siirtolaisten ensimmäinen pysähdyspaikka oli Ellis Island, New Yorkin edustalla oleva pieni saari. Siellä kaikki Yhdysvaltoihin haluavat siirtolaiset rekisteröitiin, heille suoritettiin lääkärin tarkastus ja heidän taustojaan ja syitä muuttoon kyseltiin. Tässä vaiheessa värilliset ja muihin vähemmistöihin kuuluvat yleensä käännytettiin takaisin. Myös poliittisesti epäluotettavaksi katsottuja sosialisteja ja kommunisteja etsittiin siirtolaisten joukosta. Suomalaisia ei Yhdysvalloissa arvostettu samassa mitassa kuin esimerkiksi ruotsalaisia tai norjalaisia, mutta kuitenkin yleensä päästettiin maahan. New Yorkista siirtolaisten matka jatkui yleensä eteenpäin. Suomalaiset pyrkivät alueelle, joiden luonnonolot ja elinkeinot vastasivat lähtömaata. Niinpä suuri osa suomalaisista siirtolaisista ja heidän jälkeläisistään asui Yhdysvaltojen pohjoisosissa maanviljelijöinä ja metsätyöläisinä. Myös kaivosteollisuus työllisti suomalaisia, mutta monelle tämä oli vain välivaihe rahan tienaamiseksi maatilan perustamista varten. Osa siirtolaiseksi lähteneistä palasi takaisin Suomeen, jotkut sopeutumisvaikeuksien vuoksi, kun taas jotkut olivat alun perinkin suunnitelleet vain väliaikaista maastamuuttoa. Kuitenkin valtaosa siirtolaiseksi lähteneistä aloitti uuden elämän, palaamatta enää koskaan takaisin Suomeen. Kuva 1. Siirtolaisia saapumassa Ellis Islandille vuonna 1909. Kuvan lähde. Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 2. Pietarissa suomalaiset pääsivät tutustumaan todellisen suurkaupungin tunnelmaan. Kuvassa Nevski Prospect-katu Pietarissa kuvattuna 1800-luvun lopulla. Kuvan lähde. Kuvaaja Felix Albert. Lappeenrannan museon kuva-arkiston kuvakokoelmat. CC-lisenssi. Finna.fi. Kuva 3. Siirtolaisuus Suomesta. Vuodesta 1900 lähtien tilastoitiin erikseen myös muuttosuunnat. Kuvaajasta näkyy hyvin, että valtaosa lähtiöistä suuntasi Pohjois-Amerikkaan. Kuvaaja Jussi Kämäräinen.
tiedot, siirtolaisuusinstituutin tilastot. Kuva 4. Titanikin upotessa neitsyt matkallaan mukana oli myös 63 suomalaista matkustajaa. He matkustivat pääosin kolmannessa luokassa. Suomalaisista 20 pelastui. Pelastuneiden osuus noudattaa yleistä linjaa. Laivan 2223 matkustajasta 706 pelastui. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 5. Kuvassa Montana osavaltion Buttessa vuonna 1939 kuvattu steam bath eli höyrykylpy, joka on tarkoitettu kaivostyöläisille. Buttessa asui paljon suomalaisväestöä, joten saattaa olla, että höyrykylvyllä voisi olla myös suomalaisempi nimitys. Kuvan lähde, Kongressin kirjasto. Luku 15 päättyy.